Tervetuloa Ponkesparkkiin, Bubleparkkiin, rakkaalla lapsilla on monta nimeä. Mukava tällainen pieni striittipainotteinen parkki. Sieltä se Kaivopuistossa, ihan Rantsussa, pääsee bussin numero 18, tai ratikalla Eiran sairaalalle. Lähin vedentäyttömesta on Karusellikahvila. Kiitos Karusellikahvilalle, että ollaan saanut täyttää vesi. Ja lähin kauppa löytyy Perämiehen kadulta. Bublesta löytyy myös tällainen miniramppi, jossa ei striittiskäydä, jos kiinnosta niin paljon. Ja Buble on siis täynnä tämmösiä kaikkia pieniä striittimuotoja. Sopii hyvin kaiken tasoisille skedeille. Pieniä kurbeja, on myös isompia kurbeja, vähän reiliä, manuboxeja. Kaiken maailman pikku kivaa, missä voi kikkailla. Ponkesparkissa myös tuulee aika paljon, että kannattaa varautua.